Hyvää iltaa. Ensimmäiset avustuslennot nälkää näkeville somaleille on saatu perille. Lukuisten viivästysten jälkeen 3 yhdysvaltalaista avustuskonetta kuljetti ruoka-apua Kenian ja Somalian rajalla oleville pakolaisleireille. Avun perillemeno halutaan nyt varmistaa suurella kansainvälisellä ilmasillalla, koska laivakuljetuksia ryösteltiin. Nämä nuoret pyssymiehet ovat kansainvälisten avustustyöntekijöiden suurin päävaiva Somaliassa. Vaikka Mogadishun satamaan on saapunut tuhansia tonneja ruokaa, se ei ole auttanut nälkää näkeviä. Satamasta suuri osa avusta on päätynyt suoraan eri ryhmittymille, jotka ryöstelevät avustuskuormia. Laivoja ryhdyttiin purkamaan jo merellä helikopterein, mutta sekään ei hillinnyt ryöstelyä. Nyt tätä Mogadishun pullonkaulaa yritetään kiertää. Yhdysvallat johtaa mittavaa kansainvälistä operaatiota, jonka tarkoituksena on kuljettaa ilmateitse apu suoraan Baidokin kaltaisille nälänhätäalueille ohi pääkaupungin aseistettujen rosvojoukkojen. Mutta tämäkään oikotie ei ole ongelmaton. Kenia ehti torstaina evätä amerikkalaiskoneelta nousuluvat syyttäen Yhdysvaltoja Kenian hallituksen ohittamisesta avustustoiminnassa. Diplomatian hienouksista syntynyt skandaali lakaistiin kuitenkin nopeasti maton alle, ja ensimmäiset avustuslennot Kenian puolella oleville somalipakolaisille ovat alkaneet. Avustuslentojen itse Somaliaan uskotaan alkavan ensi viikolla. Kenialle Somalian nälänhädästä on jo tullut turvallisuusongelma. Satojen tuhansien pakolaisten virta on ajanut Kenian viranomaiset keskittämään pakolaiset valvottuihin leireihin, joissa olot pakolaisten väittämien mukaan ovat ajoittain epäinhimilliset. Vaikka nyt aloitettu ilmasilta onkin mittava, ei sen uskota onnistuvan ilman laajoja suojajoukkoja. Yhdysvallat on lähettänyt 70 erikoisjoukkojen sotilasta turvaamaan kuljetuksia, mutta avustustyöntekijät uskovat tarvitsemansa 15 000 miestä hillitäkseen autoilla kaahaavien pyssymiesten ryöstöintoa. Pakistan on jo luvannut 500 miestä, ja myös Australia on ilmoittanut olevansa valmis lähettämään joukkoja. Toisin kuin nyt paikalla olevien YK-tarkkailijoiden, uusien joukkojen on kannettava aseita. Venäjä on asettunut tukemaan länsimaiden toimia Irakia vastaan. Venäjän ulkoministeriö arvostelee jyrkästi Irakia ja sanoo, ettei YK:n päätösten vastustajaa voi jättää rankaisematta. Yhdysvallat, Englanti ja Ranska valmistelevat lentokieltoa Etelä-Irakiin paikallisen shia-väestön suojelemiseksi. Englanti kertoo koneidensa olevan lähtövalmiina ensi viikon puolivälissä. Aseelliset hyökkäykset Bosnia-Herzegovinassa olevia YK-rauhanturvaajia vastaan kiihtyvät. Sarajevossa oleva YK-joukkojen päämaja vaurioitui tänään granaatiiskussa ja ukrainalaisten YK-sotilaiden parakkeja poltettiin viime yönä. YK-sotilaiden vartioima Sarajevon lentokenttä jouduttiin niin ikään sulkemaan tulituksen takia. Lisäksi 2 englantilaisen YK-sotilaan kerrotaan haavoittuneen. Venäjä ilmoitti tänään, että se on valmis tukemaan voimakkaampia toimia YK-sotilaiden turvallisuuden takaamiseksi. Saksa mielii YK:n turvallisuusneuvoston vakinaiseksi jäseneksi. Saksan ulkoministerin Klaus Kinkelin mukaan turvallisuusneuvoston kokoonpano ei enää heijasta nykymaailman tilannetta. Mikäli kokoonpanoa aiotaan uudistaa, pyrkii Saksa sen vakinaiseksi jäseneksi. Turvallisuusneuvostossa on nykyisellään 15 paikkaa. Pysyviä jäseniä ovat Yhdysvallat, Venäjä, Kiina, Iso-Britannia ja Ranska. Lopuilla 10 paikalla istuu kukin jäsenmaa vuorollaan. Yhdysvaltain presidentin George Bushin tuoreet vaalilupaukset talouden korjaamisesta eivät ole vakuuttaneet raha- ja osakemarkkinoita. Sen sijaan äänestäjien keskuudessa hänen suosionsa näyttää olevan hieman nousussa. Tällä viikolla pidetty mahtipontinen republikaanien puoluekokous näyttää antaneen potkua presidentti George Bushin vaalikampanjaan. Gallupeissa hänen kannatuksensa on hiljalleen noussut. Uusimpien heti Houstonin kokouksen jälkeen tehtyjen 2 kyselyn mukaan